Hyvää perjantai iltapäivää. Kello on 2. Karri ja Vaping Budha tässä, niin varmaan kävi selväksi. Taas kerran liittykää Vapers Finlandiin. 15 € ja sen maksu ei oo paha. Mehuhetki numero, onko tää 38? Hörkeisarin tai Legendary Flavors, mitä tää nyt on, niin Marshmallow eli Marshmallow and Nuts, vaahtokarkkia ja pähkinöitä. Mä oon tykännyt tästä. Tää on kans, tää ei missään nimessä on makea ainakaan, ja varsinkaan liian makea, että ite sitä hörkeisarin nesteet on aika kuivia, osa sais ehkä mulla jopa pikkusen makeampia, mut sitten minä taas tykkäänkö tää ei mene niin yli niinkö pari suominestettä, jotka on aivan liikaa. Nää on molemmat, mulla on tää natsi ja tuo, onko tuo mansikka, tuo on ihan vitu hyvää tuo mansikkahomma kanssa. Mulla on tässä nyt kahvia vielä. Tää toimii kahvin kanssa erinomaisesti. Tuossa on helpoisa eilen värkätyt, ei vituutta laittaa toissapäivänä, koska oli värkätyt Ramet Staplet. Maistellaan, tää on 4,2 volttia. Tää on jännä. Tässä on semmonen jännä kuivakkuus niinkö siinä lopussa. Maistetaan. Aivan selvästi tästä löytyy tuo vaahtokarkki ja sen päällä se pähkinä, joka muuttuu semmoiseksi kuivakaksi jutuksi lopussa. Aivan tätä höyrykeisarin tyyliä paljolti. Tässä ei minusta sen kummempia niin ylimääräisiä ole. Vaahtokarkkia ja pähkinöitä kivassa suhteessa, ei todellakaan ole makea, saatikka makea. Jatkaa kuivakkaa linjaa. Me likes. Erittäin hyvä neste. Sori, jos tää on vähän tämmönen laiskomi, on vissiin tulossa kipeäksi pitkästä aikaa jopa. Niin. Jätetään tää tähän. Mulla ei oo. Tää on simppeli ja hyvä neste. Täysin minun makuun mennään ADV-nä kahvin kanssa. Kiitoksia. Hyvää perjantaipäivää ja iltaa. Pitäkää kaverista huoli. Minä alan rakentelemaan. Moro. Semmoinen lisäys jäi kokonaan äsken sanomatta, en tällä päällä pysty kaikkeen. Tavaraa löytyy kaikille leipureille osoitteesta tiivarit.com, mikä näkyy siinä alussakin tuo lappu, ja Facebook-ryhmästä K18 Legendary Flavors, Niskon mehuja siis. Semmoinen lisäys. Revikkalistassa seuraavana Loimingtonia ja vielä 3 höyrykeisaria. Jatketaan. Summerisoi. Kiitos, moro.